No niin. Nyt olisi niin kuin bodycockin bodynurkka as simple as that. Elikkä tässä tulee nyt pikkasen piirtelyä vähän tälle päivälle vielä niin kuin iltapalaksi ja ollut tuplareeni tänään, niin jotain enempi fuelia sitten koneeseen ja sitten vähän huomisen eväitä ja sitten niin kuin post-workout mealia. Elikkä kun tuossa käytiin jumppaamassa ja niin palkkari tuolla alla, niin sit sitä millä sitten kasvatellaan niitä muskuleita. Niin. Ihan tästä Saksanpojan lähikaupasta haettua jasminriisiä, kun ei oo S-Marketista, sais vielä halvempaa ja parempaa. Siellä löytyy sellainen keltainen paketti. Se on joku, muista peräti, että oliko se alle 2 € kiloa vai oliko se just sinne 2 erkin paikkeilla. Niin. Tässä tulee nyt kahteen reenin jälkeiseen ateriaan tai siis kahteen siihen isompaan riisimälliin, niin riisit, elikkä 3 tulee 175 ja 175, elikkä sitten 350, ihan mä sanoin. No joo, muutama gramma yli, niin se kumminkin putoilee muutama tonne lavuaariin. Nyt sattuu olemaan sen verran onnekas tilanne, että meillä täällä vesi jo kiehuu. Lyö sinne kivataan muutama riisijyvä lensi tonne, mutta ei se mitään pienet kilolaiset käynyt sieltä kiräilemästä, niin muuten ne yleensä lyödään kylmään veteen ja sitten tehdään huomiseksi siellä kanat huomista varten valmiina, paistettuna kanan sisäfileet, niin siihen keitetään vielä riisisti, kun noja saatu keitettyä. Niin. Ton mä oon yleensä jakanut tuon kypsän riisimäärän ihan silmämääräisesti 50-50, mutta tätä kun tulee vähän vähempi, niin sen on sitten halunnut punnailla ja siihenkin pari grammaa yli. Noin. Siinä on riisit. Sitten lyödään tosta pannu tulille ja otetaan reilu 10-pinnanen naudan jauheliha ja lyödään se tonne pannulle. Kotona mä syön yleensä kun sattuu oleen tuolla Urjalassa, niin meillä on siellä ihan semmonen hyvä lihatiski ja sieltä aika usein saa semmoseen 10-11 välillä alle 10 saa naudan paistia, sisäpaistia, ulkopaistia, kulmapaistia, niin monta kertaa leikkelen siitä paistista sitten pihvejä ja paistelen niitä sitten ja jauheliha tänne tämmöiseksi tasaiseksi lätyksi painella vaan ihan suosiolla, niin se helpottaa, jos se tosta vähän nopeammin paistuu. Sinne on ihan jaukkiksen kanssa ihan turha laitella mitään rasvoja. Se ei semmosia tarvitse, ei sinne taraa kiinni. Yritetään leikkuulauta vähän huuttastaan, kun tää on tämmönen pikkasen Auschwitzia muistuttava poikamiesboksi. Niin täällä saattaa olla pikkasen jotain ääniä jossain. Niin. Sitten on espanjanpo ja jäävuorisalaatti ja sitten roskikseen toi ja riisit rupee riehuun sieltä. Vähän tulee ylikin jo, niin pistetään levyä pikkasen pienemmälle. Pari päällimmäistä siivuissalaateista pois. Niin. Lasten banaanit sivuun. Kun ensin kaikki salaatit tohon. Mulla on riisikippa tossa. Niin. Kyllä nyt tohon noin, niin ne saa sitten
siirtää johonkin vielä ja vähän jakaa noihin kaikkiin sappuihin, että 3 sapkaan niin menee tosta tomaattia ja salaattia, niin saadaan vähän rehua, niin painaa joo, kuulemma hyvä syödä salaattia. Kai se lihaa sitten kaikkea paskaa, mitä tuosta lihasta jää kroppaan, niin painaisi niitä sitten vähän pekkaa sieltä. Täällä käy siivoja. Miehet ei luonnollisesti osaa siivoa. Sotkee voi. Paitsi Jartsa. Mentula Jartsa siivoo. Jariko siivoo? Jari siivoo. Sä et kuullut, että se on ihan fanaattinen siivooja. Jari on fiksu mies. Jari on fiksu kaveri. Suomen ainoa lökäpöksy bisnesmies. Miten se meni? Järtsä on kova äijä. Järtsä on iso mies. Ei oo mitään. No siitä ympäri ja tää on vähän niinku multitaskingina. Näytetään, että miehet osaa tehdä monta asiaa samaan aikaan. Ja se, että ei tää niin kauaa vie. Se, kun ei kuulemma porukalla aikaa laittaa ruokaa eikä syödä. Vähän huuttastaan näitä Espanjan pojan tomaattia. Nää on ihan mukavia lyödä tonne sekaan, ettei tarvii ihan pelkkää vihreätä salaattia meillä, vaikka jäävuorisalaatti on kyllä ihan hyvää. Siellä joku kaipaa. Antaa sieltä kaivata. Sitten vähän. Noin. Nyt paistat suolaa vaan. Tuo riisienkin etyvedessä on suolaa, vaikka ei sitä tässä näkynytkään. Mä sitä sinne lisää, niin noin se on siellä. Siitä vedetään villimaisteria. Se on kyllä huono mylly. Tää on kyllä paskamylly, varsinkin kun monen menee tuolla kosteettuun. Ei yhtään pihalle tuolla. Otetaan pottumauskista. Se sopii joka paikka. Jep, ja tässä samalla kun säädetään näitten kanssa, niin tehdään täksi ja huomiseksi ne pikku piirtelyt Vaikka ei uskoisi, niin meikäläisilläkin on elintarvike. Tai toi hygieniakortti ja mä oon käynyt elintarvikealan, että ammattimies. Nosta. Noin. Sitten tehdään eka vaikka huomisen siirtoa ja katsotaan, että lähtee kertaisesti mahtuun. Kuullaan, että joudutaan vähän lantraa, että sitten usein shakeriin. Ja tommonen paattiaralla 60 grammaa hiutaleita. Vähän pienemmän kokoisia vankkuja, että nää ihan tappua paina kipale. Tuolla painaa vähän yli.
Niin. Tästä saadaan huomiksi kaura mentyy vähän hitaammin kuin nää banskut, niin saa nähdä kun tää menty blenderi, tehoblenderi selviää tästä haasteesta. Kun lyödään nyt huomiseksi, niin lyödään taas lihaprotskua sinne. Melkoinen torni tulee siinä. Joo, se voi olla, että toi blenderi ei välttämättä oikein tykkää tässä. Tää on vähän voi olla kova annos sille. Tästä tulee kuuma samalla kun tekee. Jauhkukset alkaa olla ready. Hämmästetään täällä poikamiesboksissa, kun ei kunnon blendereitäkään. Katsotaan sitten kun kuvataan Hurjalassa, että millainen blenderi siellä. Parempi olisi olla vimosen. Siellä on niin kova blenderi, että niin iso sähkömoottori, että kun se lyö päälle, niin musta Hurjalasta sammuu valo. Kyykkää koko verkko. Mennään tänne nyt tätä oikein persikan makusta hiraa. Tää vaniljapersikka, mutta tää on niinku... Ei tässä nyt vaniljaa ihan hirveesti maistu, mutta siis helvetin hyvä persikan maku. Tai siis tosi hyvä. Maistuu oikeesti persikalta. Konsentraattia. Näissä Fortixin protskuissakin on pikkasen entsyymejä, niin jos se sulaisi sit vähän paremmin meillä herkkävatsaisilla podareilla. No ja olisi ainakin yksi kyppä. Kaikki protskut taltiin. Kuitenkin toi leusiini kerääntyy tonne pohjalle aina. Napautti jo puolet jauhkiksista tonne. Vähän ylittyy. Siinä on puolella. Levy pois päältä ja... Tosta vielä. Tää on ihan näppärä keino, että näille kattila täytyy kylmää vettä sitten tähän perään, niin täältä saa kaavittua nämä loputkin riistit, mitä tuppaa jäämään tänne kattilan reunoille. Ja ne saa jäähdytettyä samalla sopivasti tällä vedellä semmoiseksi syömäkelpoiseksi. Ettei se ole liian kuumaa. Sitten kipataan siitä otetaan äkkiä tosta. No siinä on. Mennään patterallaan puolet sinne. Minun puolet. Viikkopalorit kumminkin on samat, ne ei muutu mihinkään, vaikka päiväkohtaisesti olisikin jotain eroja, niin sinänsä on kovin isoa merkitystä. Ja tosta vähän öljyä iskaadiin. Siinä oli 5 millilitraa. Tasa. Ne meni sinne. No niin, nyt siihen piti lyödä salatit niskaan vielä. Oho. Tämä oli kuuma.
pari tomaattia sinne ja se on niinku jäähtymistä vaille valmis. Saa hetken siitä vielä. Täältä lähtee kilkupaketit mukaan. Normaalisti mä kippaan riisit ensin ja tuohon sitten salaatit niskaan, mutta täytyy, että me saadaan tää tästä otettua tää salaatti. Tää mahtuu noin riisit tähän, niin pakko lyödä salaatit tänne ja enkä sit riisit. Riisit tohon kylkeen vaan. Ja tästä vielä hiilihat niskaan. Niin. Koko komeuden kruunaa 5 millilitraa oliiviöljyä. No. On taas menee 4,5 äskeisen. Mä kahtelen kanssa. Vähän jää niukas. Nyt täällä voi sitten kivasti lopuilla näpytellä World of Warcraftissa internetin ihmeellisessä maailmassa vikkihiiriä turpaa ja odotella tyytyväisenä kun muskuli kasvaa. Kun on kunnon body-evästä. Toivottavasti kasvaa. Jep, mutta näihin kuviin ja tunnelmiin